se on ihan siinä se. Näetkö sä jaloissa? Onko siellä? No ihan siis. Ei oo mitään. Otatko sä video? Nyt pannaan lippahattu takaisin oppeselän päähän. Now you are, Varo. now you are free. Mun kala, vaan tää on Litsakin kala. Nyt mä kuvaan kuitenkin. Hyvä. Mennään Baaro Sui. Just sun takana. Baaro Sui. Baaro Sui. Mennään katsomaan sinne. Joo, se puhutaan vaan. Ankkuri vaan pitää, niin vedät vähän sinne lähemmästi niin ruohikoreilassa.
veneeseen tyyppiin. Haavi. Eli mitä? Hyvä. Se on kaunis kahvi. Tää on iso, mitä olet saanut. Mä luulen vähän. Aika lähellä.